se on aika vapaa ollut, että levelitekijät on saanut ehdotella ja sitten ollaan mietitty, että mikä toimii. Joskus on semmoinen paikka, että olisi ollut ihan hieno, mutta tavallaan ei ole löydetty sellaista ideaa, että miten sitä paikkaa nyt ihan sinänsä kuvastaa. Mutta yleisesti on niin kuin aika vapaat kädet ollut ja yritetty levittää ratoja suht laajalle alueelle ja mietitty sellaisia, että mikä ihmiselle jää mieleen, just Eiffel Tower ja sitten no esimerkiksi sitten pyramidit ja sitten mennään Souliin ja Amerikassa on Yellowstone ja muuta, että tavallaan silleen, että ne on muistettavia paikkoja, mutta ei niitä väkisin niin kuin pakotettu, että jos joku juttu ei toiminut, niin sitten me ollaan hylätty ja tehty jotain muuta, mutta radat on aika pitkälle eri puolilla maailmaa ja on yhdessä mietitty, että mikä sopisi ja katsottu, että toimiiko se. Ja sitä kautta mietitty, että mikä siinä sitten on sellaista, mikä ihmiselle jää mieleen. Ja se auttaa muistamaan ne radat paremmin, koska heti muistat, että okei, tämä oli tuolla tai tuolla. Eli mitä siellä radassa tapahtuu esimerkiksi niin kuin Hollywood-studioille, kun mennään siellä kuvataan elokuvaa, joka selkeästi näkyy siinä radassa. Ja sitten kun sen taas muistaa sitä kautta sen radan ja sen tapahtuman, niin muistaa sen radan. Eli se on ollut tosi iso juttu, että sitä kautta myös ratojen pelaaminenkin helpottuu. Se on vähän sellaista alitajusta, mutta sen huomaa kyllä, kun jengi pelaa ja siellä ne menee jonnekin paikkaan, ne muistaa sen radan kyllä paljon paremmin kuin aikaisemmissa trajasseissa, jossa on vaan valittu ratoja ja menusta ja se on sitten jonkinlainen rata. Nyt kun se pohjautuu tähän maailmaan, tähän paikkaan, niin sen radan muistaa kyllä paljon paremmin. Joo, kyllä trajassissa on silleen, että siellä on keskitytty niin yksityiskohtiin, että sitä kautta sitten siinä on myös sellaista, että sitä on myös hauska katsoa, että silloin kun sä ajat tosiaan, niin kuin sanoit, niin kyllä sä keskityt siihen ajamiseen, mutta siellä Hollywoodissa, niin siellä on kaikkea, että hyppäät ikkunasta ulos, niin se oravat laskee pulkalla mäkeen, ne osuu dynamiittiin ja sitten se auto lentää sinne ja pysähtyy ilmaan, kun siellä on kiinnitetyt langat ja sitten sä asut siihen autoon. Se kannattaa esimerkiksi katsoa, että tuli mieleen. Jos tarkoitatko sitä rataeditori työkaluna vai ratoja? Sekä että. Ehkä. No rataeditoria työkaluna, kyllä me siinä yritetään kuunnella ja katsoa, mitä edistyneet pelaajat saattaa kaivata. Mutta meillä on tietysti rajoitteita siitä, että kun me tiedetään, miten se toimii se meidän rataeditori, niin ne pitää tehdä tietyllä lailla, koska ne tehdään jaettaviksi. Mutta kyllä siellä on tosi paljon kaikkia parannuksia, semmoisia, että miten esimerkiksi taivaat laitetaan tai sitten näkyvimpänä on, että nämä 8000 objektia, se ei nyt vaikuta editorin ominaisuuksiin, mutta 8000 objektia, eli kaikki trajassin, aikaisemmat trajassin objektit löytyy sieltä, plus sitten tosi paljon edistyneempiä työkaluja sellaisille tosi hardcore-tyypeille, ketä tekee ratoja, niin niiden, miten ne hanslaa sitä editoria. Se on tavallaan semmoinen ohjelmointikieli sisällä, että voi visuaalisesti laittaa eri asioita tapahtumaan, että niitä on parannettu. Mutta sitten jos puhutaan ihan radoista, niin täällähän on varmaan yli puolet on tullut pelaajista ihan radan tekijöiksi, koska ne on tehty ratoja ja sitten me ollaan nähty ne radat ja okei, hei, tämä tyyppi osaa hyvin tehdä ja on saatettu antaa joku testitehtävä ja sitten ne on tullut tänne töihin. Että mä en ihan tarkkaan, että ei me oikeastaan niinku niitä ideoita nyt silleen katsota siitä yksittäisistä radoista, mutta enemmän niitä tyyppejä, joita on ollut tehnyt hyviä ratoja, niin ne on päätynyt tänne sitten töihin. Kyllä. Ja sitten siinä voi sitten olla nähty jotain ja on mietitty, että miten toi on tehty. Ehkä esimerkiksi sitten on ymmärretty, että hei, joku on keksinyt jonkun uuden tavan käyttää sitä editoria, mitä me ei ole ajateltu. Koska se ei ole rajoittunut vaan objektia laittamisen paikoille, vaan sillä voi tehdä oikeastaan ihan mitä vaan. Kun on käyttäjien editori, että jos mä tahdon tehdä radan, joka ei pyöri millään, niin se onnistuu kyllä. Eli mä voin laittaa niitä objekteja sinne samaan paikkaan ja 100 valoa esimerkiksi, niin eihän se pyöri sitten millään. Että kyllä niin kuin yleisesti pitää ottaa huomioon, että toimiiko. Eli jos joku tekee niin kuin Super PClle jonkun radan, niin kyllähän se voi olla rajoittunut millä konsolilla vaan sitten. Että, mutta ei se nyt mitenkään silleen rajoita, että jos mä käytän sitä editoria hyvin ja mietin, mitä mä teen, niin kyllä sitten toimii kaikilla, niin kuin ne radatkin näyttää nyt, että toimii.
No ne on aikaisemmin, ne kuvat oli tosi paljon pienempiä per rata, että nyt ne kuvat on niin kuin paljon isompia, eli silloin se panostaa siihen, että täytyy myös miettiä, että miten se, ketä tekee sen radan, niin se haluaa markkinoida sitä, eli sen kannattaa asetella se kuva paljon paremmin. Ja kun menee siihen ratavalikkoon, niin se on paljon isompana se ensimmäinen kuva, eli tosi paljon helpommin nähdä, että mitä se heppo on tehnyt siinä radassa ja ladata se, plus sitä systeemiä, mikä pyörii siellä takana, että miten se suosittelee niitä ratoja, niin sitä on niin kuin parannettu yleisesti. Mutta se on paljon niin kuin visuaalisempi, että me korostetaan sitä sen sijaan, että meillä on ikoneita eri asioista, niin me korostetaan sitä kontenttia. Eli se ratojen kuva, posteri, minkä se pelaaja on tehnyt siitä, niin se on se tärkein, ei se, että ollaanko me tehty sitä ikoni siitä radasta itse, vaan se sisältö on siinä tärkein. Vähän niin kuin joku videopalvelu voisi olla, että missä elokuvien kuvat näkyy isolla. Se on tärkeä juttu. No eikö Treehouse HD:ssä ollut vielä se, että pystyi jakamaan vaan kaverilistalla? Se oli tosi rajoittunut systeemi, ja me vähän niin kuin se Treehouse HD-jakosysteemi, niin me löydettiin semmoinen yksi palvelu, mitä ei ollut ajateltu edes Microsoftin, että sitä voisi käyttää niin. Ja me tehtiin se niin kuin sen päälle, se systeemi. Että HD:ssä se oli tosi jaattunut. Pystyi olemaan 6 rataa, se pystyi olemaan kavereille. Mutta Evosta alkaen se ollut niin kuin avoin, mutta nyt sitä on niin kuin parannettu. Sitä. Tässä on niin kuin siinä itse jakosysteemissä on Evonin fusionin jälkeen se ehkä isoin loikka, että miten se rata näkyy siellä ratapalvelussa. Voisi olla vielä enemmänkin hullua. Tässä meillä on... No ei, kyllä siinä jonkinlainen pitää. Nyt kun se on Grounded for Reality. Mun mielestä se oli hyvä esitys, esimerkki siinä Hollywood-studiossa, missä se, ne kuvaa sitä settiä, ja sitten se vaihtuu avaruustaisteluksi, sitten se menee takaisin. Et se on niinku oikein, koska se on tässä kuitenkin Grounded for Reality, eli on pyritty semmoinen, että se on kosketuspinta, että ei nyt mennä yhtäkkiä ilman mitään syytä Marsiin tai jonnekin niinku, ja Egyptiin tai joku, siis vanhaan Egyptiin mentäisiin. Tässä pysytään tässä ja yritetään pitää ne hulluudet silleen, että ne pysyy tässä järkevinä ja siinä kontekstissa, mitä ne on nyt tässä pelissä.